good morning. Good morning. Good morning. No niin, se on viimeinen päivä Majorkalla tänään. Nyt on ihan täydellinen keli. Pakko ottaa kaikki ilo irti. Siinä on kiviä. Mä sanoin, siinä on kiviä. Oh, taas hyvä näkkiä. Ota vähän vielä. Mummot haluaa kuvaa. Mummot haluaa ottaa meistä kuvaa täällä vähän. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. So, pojat, viimeinen päivä tänään. Yep, yep. Mitkä fiilikset? Vähän sellaiset haikeet, mutta... No joo, tosi haikeet oikeesti. Mulla ainakin tosi haikeet fiilikset. Tää on ollut... Ja mun elämä on toka paras loma. Tää ihan mene Kaliforniaa edelle, mut kyllä tää on hyvä kakkonen. Okei, tää on... No... Kyllä aika tasoissa on. Aika tasoissa on. Aika kova. Kyllä tota... Oikeesti kiitos äijille, että lähditte messiin tänne matkalle. Muistakaa seuraa Instagramissa Tommi Joonatan. Jos te ette vielä seuraa, niin totta kai. Ja myös Nino Erling. Vaikka Nino ei seuraa, ei halukaan. Mutta jos te haluatte, niin seuratkaa ihmeessä, ei mä pahaksi. Se on vika päivä. Pakko ottaa vielä ilo irti nauttia. Me mennään vielä hyppiin ja sukeltelee. Otetaan aurinko, otetaan ihan chillisti tänään. Ei varmaan tehdä enää mitään niin hullua, mut nautitaan vielä tästä ihanasta lämmöstä ja kaikesta. Ei mitään, let's go! Tommi, mikä fiilis nyt? Voittaja fiilis tänne asti on päästy ja nyt kannetaan ankka mereen ja lähdetään hyppimään. Ui! Ui! Äijä meni läpi! Äijä meni läpi! Onko se pakko? Tommi, me ihan pakko. Me on pakko lähteä nyt hakemaan se ankko ja viemään se tonne luolaan. Se on pakko tehdä. Se on vähän, mä en tiedä näkyykö tässä, mutta se on vähän ruuhujeella, vähän punertaa. Mä en tiedä mitä Tommi oikein yritti, mutta... En mä enää estiä. Voisin käy kattoo niitä jotain Laitila Brosia videoja. Shout out Laitila Bros! Laitila Bros! Anna me hyvä! Me ollaan oltu täällä uimassa ja sukeltelemassa ja hyppimässä samassa paikassa. Ei me olla yhtään mitään pelätty, kun me ei olla tiedetty mitään. Nyt kun meillä on lasit ja me nähdään kaikki ravut ja medusat, mitä täällä on, niin me uskalletaan mennä edes tuonne luolaan. Noniin, betat sinne vaan. Ankka on kotikolossa onnellisena. Kyllä se tänne kuuluu. Siellä äijät betailee kiven päällä, kun rapua pelkää. Oho, Ara uskaltautuu alas. Mitä betailla? Täällä me tullaan vaan. Kui saadis! Onks siellä? On joku rapulaikki! Oikeesti! Ei oo! Kui hitto! Onneks tultiin tutkiin! Ei me tästä tiedettykään! Se on pakko tehdä! Täällä on nyt! Tää on niin kyllä liukumäki! Tää on aika hieno mesta! Tää on kyllä hieno! Tää on Me tehtiin tää! Kyllä kannattaa lähteä tutkimaan tollasia paikkoja, vaikka vähän pelottaakin. Se oli hyvä kokemus taas. Mua pisti joku! Oh.
Siinä niin. Kyllä siellä näkyy tollasia lonkero. Musta vähän tuntuu, että mun osalta oli tän loman hypyt kyllä tässä, et mä haluan kokea tätä enää uudestaan, kun Medusa pistää. Ei nyt niin paljon on sattunut, mutta ei se kyllä kivaltakaan tuntunut, mutta nämä pojat lupas vielä hyppiä, että mä voin jäädä nyt tähän kuvaushommiin kerrankin. Onko se nyt pakko tehdä? Oh, se on pakko tehdä. Se on pakko tehdä. Täällä mennä. Ei, helskari. Okei, se on kyllä kyl punainen. Se on ihan varma, että on huomenna ihan musta, koska se oli jo valmiiksi aika musta. Mutta se oli pakko tehdä! Se oli pakko tehdä! Pistä siihen. Pistetään. Nyt on Ino vuoro yrittää uusiksi. Sitä ei oikein. Uudestaan sama. Tiimin puolesta. Mä koitan nyt jotain hullua, niin kuin se on tätä korkki. Mut tupla. Tuplana. Tuplana. Tässä käy niin huonosti. Hyvin se menee. Sattuko? Ai että, mä oon niin onnellinen siitä, että mä en oo ainut, joka on tullut selälleen. Nyt Nino voi fiilaa mua. Noni Nino, mikä, miltä tuntuu? Ilmat meni pihaan, mä tiedän kyllä miltä Tomis tuntuu niistä varmaan. Se näytti kyllä pahalta. Se sattukin. Kyllä mä taisin huutakin ton jälkeen, kun mä tulin ilmat. Ai. Mä en tiedä. Tulee sellainen, että mä kuolen. Ei oo oikein meidän päivä, mua pisti Medusa. Tommi heitti vähän selälteen. Ja Nino heittää jo pahasti selälteen. Mä en tiedä mitä mä teisin. Täällä on kyllä tosi hyvä keli. Mut kyllä musta vähän tuntuu nyt siltä, että me ollaan kaikki samaa mieltä, että kyllä kaikki sai nyt omaa osa. Että tän matkan nää uimahypyt alkaa olemaan kyllä. Alkaa olemaan tässä. Vähän väsynyttä jo. Vähän niinku huomaa, että jotain vielä niinku. Kaikki ei oo hyvin nyt. Kaikki ei oo hyvin. Jolä lölä. Siis se. No niin, tässä on nyt tota. Aralle laitetaan vähän uutta tukkaa. No viimeisen päivän kunniaksi. Niin. Pakko tehdä. Pakko myöntää, niin. Että kyllä sattuu aika sattuu paljon. Vai. Katsotaas vähän tilannet. Mä en tiedä edes mitä tää näyttää. Näyttää ihan kivalta mun mielestä. Hyvätiin tää juttu. Ai. Kädet irti niin se näkee. Joo, siinä joo. Ai että. Minulla on kans. Mulla on tällainen. Ihan samanlainen se periaatteessa on. Ei vähän, mulla oli ihan liian. Me näytetään kaljuilta, mutta ei siinä mitään. Se oli siinä tää reissu oikeesti. Kiitos äijille. Aivan huikea matka. Kiitos. Ei olisi voinut olla parempaa matkaseuraa kuin Nino ja Tommi. Käykää seuraa Nino Erling ja Tommi Joonatan. Millainen reissu on jätkät ollut? Siis oikeesti mä lupaan, että on saanut sellaisia kokemuksia, mitä ei tule ikinä unohtaa tällä reissulla. Ja kiitos teille kaikille katsojille, kun olette olleet mukana koko reissun ajan ja tukenut meitä ja seurannut. Se on tosi kiva. Olette jännittäneet meidän kanssa. Todellakin. Ei taas mitään ilman teitä. Pikku haaverei sattunut. Tämä kerta käynyt vähän pahemmin noista esihypyissä. Ja pojat otti vähän damagea. Itselle ei niissä käynyt kauhean pahasti. Jäkin pisti Medusa. Ja Medusa pisti tonne joo. Ja mulla otti vähän selkädamagea ja Aura hyppäsi tosiaan mun päälle silloin. Ai niin, Tommin päälle tuli ihan alkupankissa hypättyä. Ja hienoa, uusia kokemuksia. Kannattaa tulla katsoa tää mestä ja salua. Todellakin, jos te haluat tulla Majorkalle, niin tästä näette näitä videoita, mitä kannattaa tehdä. Jos teillä on joku idea, mihin me mennään seuraavaksi meidän kolme muskettisoturia Suomesta, niin laittakaa kommentteihin. Ja muistakaa tykätä ja jakaa. Paras kommentti, eniten tykkäyksiä kommentissa, niin sinne me mennään. Teillä on nyt mahdollisuus vaikuttaa seuraaviin vlogeihin, että millaista te haluatte ja missä te haluatte. Mutta yhtään ei se on pakko tehdä. 1, 2, 3. Se on pakko tehdä! Yeah.